kun geopark-alue on aika iso ja niitä reittejä on tosiaan satoja kilometrejä, niin miten sä, jos sä tuut esimerkiksi jostain kauempaa, niin mihin sä tulisit ja miten sä lähtisit sitä reittiä rakentaa? Lähtöpaikkoina mä pitäisin, jos sitä tosiaan mäkisempää maastoa haluaa, niin sitten se on Jämi. Että siellä on nämä korkeusedot, on suurimpia, jyrkimmät määt. Sitten myös löytyy helppoa ajettavaa siitä, kun Jämiltä lähdetään kohti Kuninkaanlähdettä, mutta lähtöpaikkana toimii myös Kuninkaanlähde, Viidentien risteys. Ne on lähellä siinä toisiansa, niistä on 5 kilometriä, 6 kilometriä eroa, niin se on helppo. Ja sitten jos mennään Lauhavuoreen, niin itse suosin yleensä aina lähtöä Spitaalijärveltä. Että tuntuu, että monilla on se, että ajetaan sinne päälle, että näkötornilta halutaan lähteä, mutta sehän tarkoittaa sitä, että se joudut aina reitin lopettaa Ylämäkeen. Että se ei ole niin kuin, mä tykkään aina viimeisenä, että laskea sitten autolle, että se Kivijata on toinen tietysti, että mistä myös on hyvä lähteä. Mutta Spitaalijärvi on hyvä, siitä pääsee terassikierrokselle, geopaikkierrokselle suoraan, että siinä on vaihtoehtoja. Joo, ja sitten jos tulee esimerkiksi johonkin majoitukseen valmiiksi, niin vaikkapa Lauhanvuorella, niin sieltä voi vaikka Kangasjärven leirintäalueelta, niin sieltä voi ajaa suoraan sitten Lauhanvuorelle ja näitä sorateitä tai teitä pitkin yleensä, niin helposti pääsee kyllä reiteille. Tämä pitkä runkoreitti, niin se itsessään, niin siinä muutama päivä menee, kun sitä lähtee kiertämään, että tietoa näistä reiteistä löytyy tosiaan sieltä kuntakeskustoista ja sitten siellä on infopisteet ja myöskin reittien varsilla ja näissä geokohteissa tietysti on niin kuin opasteet, mistä sitten saa reittitietoutta myöskin. Joo, se on silloin, kun oli se ensimmäinen geopike-pyöräily, mikä oli Lauhanvuoressa, niin mekin kaverin kanssa sieltä tultiin ja otettiin Kangasjärveltä että mökki siitä, niin se oli kiva olla. Tullaan ajoissa sinne ilta viettää siinä ja siitä sitten on aamusta Lauhansarveen, mistä lähdettiin on lyhytmään siirtymään, että tosiaan palvelut on siinä mielessä hyvässä kunnossa. Ja Hämeenkankaalla sitten, että sieltä taas sitten niin laavuja, että jos taukopaikkoja ja tämmöisiä muita, totta kai yöpyminenkin itsekin. Jopa tuolla, että työmatkaa kun pyöräilee, niin on väliin yhden pysähdyksen taktiikalla, että ottanut retkikamat mukaan ja lähden illalla ja nukun yön laavulla ja aamulla poljen siitä töihin sitten. Niin. No se on tosiaan kestävää matkailua kyllä ja kestävää työntekoa kyllä. Työmatkapyöräilyä. Työmatkapyöräilyä. Joo, ja sitten jos ei puhuta pelkästään Hämeenkankaasta ja Lauhanvuoresta, niin sitten näitä retkeilypalveluja tosiaan löytyy kaikista muistakin kohteista. Siellä on Kauhanevalla on omansa ja Katikankaanniemistä löytyy laavut. Käskyvuori, tosi hyvät retkeilypalvelut siellä lailla ja siellä on näkötornit. Ja meillä itse asiassa löytyy näitä näkötorneja joka kunnasta kyllä, että Soiden laidalla usein on ja sitten näillä näköalapaikoilla muutenkin, niin siellä löytyy sitten katsomis- ja taukopaikkoja on kyllä kaikkialla hyvin runsaasti, että voi tämmöistä omatoimista retkeilyä harjoittaa, jos ei sitten halua käyttää kaupallisia palveluja. Niitä löytyy sitten kanssa kaiken tasoisia, että on pieniä mökkejä ja sitten hotelleja ja tämmöisiä maalaismajoituksia. Ja tuossa kaveriporukalla oltiinkin juuri riippumattoilemassa Käskyvuorella. Se on kyllä hieno paikka tuolla niin illalla aurinko laskee aamulla, taisi olla mitähän ennen 4:30, joko aurinko nousee, kun ollaan korkealla sieltä, niin heti kun tulee taivaanrannan päälle, niin näkee. Ja sitten siellä on kiva muuten se yksi laavu, mikä on sinne kivisyvennykseen tehty, että sitä ei näe oikeastaan mistään muualta kuin se, että sä menet sinne tasanteelle ja katsot sen siitä, niin se on hauska. No se sun kokemuksessa siellä Lauhanvuorella, niin kun sä kävit ajelemassa siellä sitä geobike-reittiä nyt tässä hiljattain, niin miltä se tuntui siellä kesäpäivänä ajella? Se oli vuoden ensimmäinen kerta taas, kun sinne pääsi ajelemaan ja kyllähän se on. Hämeenkankaalla tulee tuo Lauhanvuori, että kun siinä on loivaa tuommoista rinnettä, että sieltä ylhäältä pääsee laskettaan sitten pidempää mäkeä alas, niin se on niin semmoista joutuisaa menoa, että niin kuin monet pyöräilijät aina sanoo, että silloin kun pyöräily on mukavaa, niin tarkoittaa, että alamäki tai myötätuuli, niin tämä tarjoaa sen, että kun on loivaa pitkää alamäkeä, että se polku niin menee jouhevasti sinne, niin. Ja se ylämäen nouseminen, niin se jaksaa aina tehdä, kun tietää, että ylämäki maksaa aina velkansa, että jossain kohtaa sitten tulee taas alamäki. Ja sehän on muuten se geobike-reitti kaikkinensa niin 35 kilometriä pitkä, että se on aika sopiva semmoinen keskipäivä ajelumatka ja periaatteessa sen pystyy ihan millä tahansa pyörällä ajamaan, mutta miten nämä meidän reitit on aika helppoja, että maastopyörä nyt varmaan niin kuin on ihan hyvä olla sit näissä maastopyöräilykohteissa, mutta varmaan tavallisellakin pyörällä voisi päästä monessa. No kyllä tuossa oli itse asiassa nyt, kun siellä olin pyöräilemässä, itse ajan siis tämmöisellä fatbikella, käyn ilman kyllä jousitusta, että on tykännyt, että yksinkertainen pyörä, että kaikki on jäykkää, että käytöstä myöten. Mutta siellä oli tämmöinen vanhempi pariskunta, että he oli ihan tuommoisella mummupyörällä, että oli sähköavusteinen mummupyörä ja sitten miehellä oli tämmöinen vanha, en ihan kulkurikymppi, mutta vastaavat ei juurikaan leveämmillä renkailla ollut ja
Hekehuote on kyllä sitä reittiä siinä ajanut ympäri, että ei se, niinku, se ei estä sitä, että se on mahdollista ajaa tuollaisella ihan tavanomaisellakin pyörällä. Että Kyllä, kyllä. siellä on tietysti muutamat niinku nousut, että missä on mäestä kivikosetta, mikä sitten tulee haastavammiksi, että varmaan joutuu taluttamaan, mutta hyvin lyhyitä joo, on että sellaiset. jos korkeuserot kun pysyy maltillisena, niin silloin ei ole mitään ongelmaa. Itse asiassa nyt kun mainitsit tuon sähköpyörän, niin sähköpyöräilijöitä on tullut tosi paljon meidän alueelle lisää ja se on lisännyt niin kuin pyöräilyharrastajia myöskin siellä alueella ja nimenomaan näissä luontokohteissa, koska ne palut on monesti aika helppoja, niin siellä pääsee ajamaan sitten. Ja sellaiset, jotka ei ole aikaisemmin pyöräilyä millään tavalla harrastanut, niin sähköpyörän myötä niin ovat sitten löytäneet nämä meidänkin kohteet. Et musta se on tosi kiva, että on mahdollisuuksia tulla. Ja nyt täytyy vielä tähän lisätä, että tämä Lauhanvuoren geobike-reitti ja uskon, että varmasti myös tämä Hämeenkankaan uusi geobike-reitti niin tulee lisäämään tämmöistä ryhmäpyöräilyä, että meillä esimerkiksi Seinäjoelta tulee porukoita, jotka ajaa sen Lauhanvuoren geobike-reitin ja uskon, että sitten Tampereelta tai mistä vaan voi tulla sitten Hämeenkankaalle, että suosittelen kyllä niin kuin pienellä porukalla tai vähän isommallakin lähtemään sitten näille reiteille, että sieltä löytyy kyllä kaikki palvelut sitten kanssa. Joo, ja sehän on niin näiden paikkojen hienous, että vaikka meillä on merkityt reitit, niin se ei kumminkaan sitten estä pyöräilemästä myös muualla, että se pyöräily on mahdollista myös muualla siellä. Että tietysti siihen reiteille aina koitetaan hakea ne hienoimmat kohteet, että missä kannattaa käydä. Ja tuosta sähköpyörästä sen verran sanot, itse näen asian sillä, että se mahdollistaa niin monelle, jotka välttämättä ei muuten pyöräilisi, mutta sähköpyörällä on sähköavusteinen pyörä, niin se auttaa siinä, että nousut pienenee ja vastatuuli vaihtuu myötätuuleksi, niin se on kyllä varmasti tuonut lisää pyöräilyharrastajia. Kyllä, ja sitten just jos ajatellaan tämän meidän 2 Billion Year Tours-reittiä, joka on tosiaan satoja kilometriä, niin se ei ole temppu eikä mikään siis vähemmänkin pyöräilijöiltä sitten sähköpyörällä mennä, ja niitä pyöriä tosiaan saa vuokrattua sitten meidänkin alueelta. Latausta vähän saattaa vaatia niin, jossain kyllä. Välissä sitten. Mutta niitä myöskin latauspisteet sitten on siellä. Meillä on yrityksiä, joilla on tämä tervetuloa pyöräilijämerkki myöskin, että he sitten tarjoavat erityisesti pyöräilijöille palveluja, että sitä kaikkea löytyy. Meillähän löytyy myöskin sosiaalisen median kanavat. Facebookissa löytyy semmoisella nimellä kuin Lauhanvuori Region, tai myöskin meidän nimellä tietysti löytyy Lauhanvuori Hämeenkangas UNESCO Global Geopark. Ja meillä on Instagram-tili myöskin Lauhanvuori Region, ja sitten meillä on Twitter-tili Suo Geopark ja YouTube-kanava Lauhanvuori Hämeenkangas UNESCO Global Geopark. Ja sieltä löytyy muuten aika monta pyöräilyaiheista videota, jotka on tehty meillä. Muun muassa Velogi ja Fillaripäiväkirja on käynyt siellä ajelemassa ja tehnyt niitä videoita. Sitten me ollaan ihan teetetty sellaisia, joissa kuvataan pyöräilyä eri vuoden aikoina. Että ne kannattaa käydä katsomassa sitten saadakseen vähän fiilistä siitä, että minkälaista se pyöräileminen meillä ympäri vuoden voisi olla. Joo, siinä oli kyllä kieltämättä, kun on seurannut näitä Suomi-pyörätubettajia, että äärimmäisellä mielenkiinnolla, kun tietysti tutuissa kohteissa, kun käyvät, että katsellaan aina, että no missä ne käy siellä ja vielä. Ja tietysti kun toiset tekee että sitä niin kuin tällainen suht tiiheellä päivityksellä, että tulee Insta-liveä ja muuta, niin sitten heti kommentoivat, kai muistat käydä sitten myös Katikan kanjonilla ja tällä. Että se on kyllä ollut hieno seurata niitä ja toivottavasti väki on niiden kautta löytänyt. Että kyllähän Geoparkin hienoin asia niin kuin pyöräilyn kannalta tämä, että meiltä löytyy kyllä Länsi-Suomen parhaat neulaspolut sieltä. Sitä riittää. Kyllä. Ja vielä ehkä sanoisin sen, että ei tarvitse olla himopyöräilijä, joka tulee meille, että meillä on helpot maastot ja sitten toisaalta meillä on kuitenkin niitä vaativia maastoja sitten niille himopyöräilijöille ja asian intohimoisille harrastajille, mutta sitten voi olla sellaisille, jotka tykkää vaan pyöräillä paikasta A paikkaan B ja sitten joille se matkan tarkoitus on joku ihan muu, mutta että siihen voi liittää sitä pyöräilyä hiukan, niin kaikille löytyy sitten sellaista omaa mielenkiintoa siellä alueella ja voi tosiaan käydä sitten välillä ostamassa pikkuputiikeissa jotakin paikallista herkkua tai käydä kahvilla tai muuta ja siellä on hienoa pyöräillä kyllä. Voi sanoa tällä, että pyöräilemällä niin kohteet on lähempänä toisiaan. Kyllä. Ja 2 miljardin vuoden matka on sillä meidän reitillä. Tulkaahan pyöräilemään Lauhanvuori Hämeenkangas UNESCO Global Geoparkiin. Tervetuloa. Kyllä me näemme Geoparkin poluilla.